Tällä kertaa piiri vierailee Kuomiokoskella, Etelä-Savossa. Olemme Railakan tilalla, joka on nykyään Tarmo Kalliomäen perheen kesäpaikka. Tosin he eivät ole täällä viime aikoina juuri viihtyneet, sillä vuosi sitten talossa alkoi kaappienovet paukkua, vintiltä kuulla tömähdyksiä ja lapsen itkua. Ilmiöt ovat viime aikoina vain voimistuneet. Railakan tilan päärakennus on noin 150 vuotta vanha. Pihapiirissä on sen lisäksi aitta, saunarakennus, liiteri ja vanhan navetan kivijalka. Tila on ollut Kalliomäen suvun hallussa pitkään, mutta siellä on asunut vuosikymmenien varrella myös useita vuokralaisia. Talo on nähnyt monenlaisia ihmiskohtaloita ja niistä liikkuu paikallisten keskuudessa tarinoita. Kyllä liikkuu aika monenlaistakin. Isätön vastasyntynyt lapsi on tuonne suohon haudattu ja eläimet on jäätynyt lattian jaloistaan ja kaksi lasta on hukkunut, mitkä on tässä asunut. Ja lapset olivat lähteneet yksi päivä kouluun ja tuohon läheiseen järveen potkukelkalla hukkuneet kumpikin. Epäilen, että nämä mitat ovat tässä niiden hukkuneiden lasten mittoja. Tyttäreni löysi nämä viime keväänä tästä ja sanoi, että iskä, voitko laittaa hänen ja veljensä mitat tänne. Sen jälkeen, kun minä lisäsin nämä tyttäreni ja poikani mitat tänne, vaimo heräsi yöllä, niin semmoinen kihinä rupesi tuolta vintistä kuulua, niin kuin olisi pahvilaatikkoa vetty lattialla perässä. Sen jälkeen näitä nyt on sitten piisannut. Minkälaisia ääniä olet kuullut täällä? Kaapin ovien lyömistä kiinni ja astioiden kilinää. Joo, nämä ovet aukeilee itsekseen, että aina silloin tällä kuuluu kolina ja nämä kaapin ovet on auki. Ne ei ihan itsekseen lähde niinkö auki. Et näitä saa niinkö nykäistä ihan oikeasti. Oletko koskaan nähnyt täällä mitään? Juhannuksena luulin eka, että se on harha. Tulin itsekseen tonne kyökin kautta kammariin hakemaan pojalle kuivia vaatteita. Niin sivusilmällä se kaappi, mistä aina ovet aukeaa, niin tumma hahmo niin kun silmän nurkassa näkyy. Mutta käänsin päätä, niin se hävisi. Onko tämä kehto ollut aina täällä? Kyllä se on ollut. No kerran se kävi kotona mulla tuon aika nopea takaisin. Poika syntyi ja että poikaa siinä voi pitää. Ja kaveri tuli kylään, mitä en puhunut siitä. Niin kaveri sanoi, että lastas et siihen laita, että et pois. Onko tämä jotenkin vaarallinen? Nähtävästi hän näki, että siinä on kätkyt kuolema tai jotain ollut joskus. Mitäs tämän oven takana on? Sen oven takana on ullakko. Ja sinne en suosittele menemään. Sieltä kuuluu ullakolta ne äänet. Ainakaan itse en henkilökohtaisesti sinne mene. Äitini oli täällä ja minä olin. Ja tuolta yläkerrasta kuului silloin niin kuin lapsen itkua. Ja niin kuin veden läträystä. Niin kuin pestäs lasta soikossa. Onko sulla itselläsi jotain käsitystä, että mistä nämä tapahtumat johtuu? No, minun mummo oli tässä emäntänä aikoinaan tässä talossa. Ja pappa oli renkinä. Emäntä lähtikin sitten rengin mukaan. Ja tänne jäi vanha isäntä ja kaksi pientä lasta. Ollaan niinkö tavallaan tämän talon suvun rikkojien sukua. Ja luulen, että vanha isäntä nyt kostaa jollain tavalla. Eli tämä on se ovi, mikä eilen paukku kiinni itsekseen, kun mä huusin tuosta ulko-ovelta, että näytä kaveri mahtis, että jos just on
mihinkään, niin näytä itses. Niin tämä ovi meni niin kuin sitten tälleen itsekseen kiinni ja aukesi. Kyse ei ollut tuulesta tai läpivedosta? Ei, koska toista uloskäyntiä ei täällä ole ja ikkunat oli suljettuna. Tällä tilalla on asunut paljon tosiaan ihmisiä. Tuohon saunaan liittyy ikäviä asioita. Joo, siihen on kuolema kuollut tuohon eteeseen mies. Ihmisillä ei ole mennyt hyvin tällä tilalla ja ei aina eläimilläkään. Joo, sellainen huhupuhe tuolla kylällä on, että tähän on eläimet jäätynyt jaloistaan omaan lantaansa kiinni ja kuolleet sinne. Tuonne navettaan. Kyllä. No, en ole käynyt juhannuksen jälkeen tuolla liiterissä, että juhannuksena hain roskapuita viimeksi sieltä ja lattialta grilliin, niin toisesta päästä halkopinoon 3 halkoa lattialle ja sitä ennen siellä joku teki halkoja, sen kun kolke kävi ja sitä oli todistamassa 2 ihmistä silloin ja juhannuksen aikaa täällä oli 2 aikuista ihmistä perheeni lisäksi todistamassa myös sen, että ne halot tippu sieltä. Ihan itsestään. Kyllä. Pinot on kasattu seinään päin kallelle. Tänne kaavu. Tällä talossa on tapahtunut kaikenlaista. Vietettekö vielä paljon aikaa täällä? No, kyllä me täällä viikonloppuja silloin tällöin vietetään, mutta kyllä tällä hetkellä on hyvin vähissä. Pelottaako sua käydä täällä? Kyllä, itse asiassa nyt niitä on ruvennut tapahtumaan vähän liikaa joka käynnillä. Isäntäväki on poistunut paikalta. Seuraavaksi on medio Maria Pennasen vuoro tutustua taloon. Medio Maria Pennanen aloittaa kierroksen Railakan tilalla. Hän vierailee paikassa ensimmäistä kertaa, eikä hänelle ole annettu siitä etukäteen tietoa. Kun mä tulin tuolta pihalta, niin mä näin, että joku, tämä herra katseli mua tuosta ikkunasta jo, että hän täällä aika paljon viettää aikaan, koska tämä on ollut hyvin hänelle semmoinen paikka, tärkeä paikka. Aistit sä, että mitä hän yrittää kertoa, onko hän vihanen vai surullinen vai mitä hän kertoo? Hän on pettynyt elämässään hyvin paljon ja hänellä on ollut vaikeuksia, että hänellä on niin kuin elämä kaltoin kohdellut aina jostakin kumman syystä. Ja sitten tässä on ollut joku riitaisa suvun paikkakin. Että semmoinen tunne tulee, että ahdistaa. Joo. Että täällä on ilmeisesti sellaisia asioita sitten tapahtunut. Niin mä uskon, että täällä kuuluu ääniä. Semmoinen kihinä rupesi tuolta vintistä kuuluu. Mutta ne, mitä he kuulevat täällä, ketkä tällä hetkellä asuvat, niin ne on ihan aitoja oikeita ääniä. Semmoinen oveen voidaan joskus hakata. Tämä ovi meni niin kuin sitten tälleen. Mitenhän tapahtuu? Voidaan vetää auki. Tuutko tänne lähemmäs? Joo. Tulee vaan semmoinen tunne, että ei kauhean mielellään lähde tänne. Tulee hirveän ahdistava olo täällä. Joku on siirtäytynyt täällä. Haluatko mennä pidemmälle? En mä halua mennä tuonne pidemmälle. Joo. Ja nämä, jotka täällä on, niin he sanoo, että he on vakituisesti täällä. Niin, tässä keittiössä voi nähdä nopeasti liikkuen, että jos tullaan täältä eteisestä tai jostain, niin että tästä niin kuin vilahtaa joku. Se kaappi, mistä aina ovet aukeaa, niin tumma hahmo, niin kuin silmän nurkassa näkyy. Se emäntä, niin hän liikkuu tässä ja hän oli ilmeisesti sellainen nopea jalkanenkin. Suunnilleen minun pituinen, ei kauhean pitkä. Naisen kyllä ehkä voi olla vielä vähän lyhyempikin kuin minä. Hääräkö hän täällä vieläkin? Kyllä. Kyllä, nähdään. Ihan toistuvasti nähdään. Aina silloin tällä kuuluu kolina ja nämä kaapiovet on auki. Tuo
jotenkin ne lapset on juossut tässä ympyrää. Mm-hmm. Tässä näin kiertäneet tätä ja leikkineet ja olleet onnellisia, mutta sitten mä en ole nyt tästä, täytyy sanoa, että mä en ole koko varma, mutta jotenkin nopeasti ne on mennyt henkimaailmaan nämä lapset. Onko ne kaksi poikaa? Koska mä saan kaksi poikaa tähän. Onko tässä vettä lähellä? On. Ja mä ymmärrän, että ne on hukkunut ne pojat. Kyllä. Että nyt mä näen sen veden ja sen, että uvo... Ja niitä on haettu todella niin kuin sydän kylmänä, kun sanotaan, että on vanhemmilla sydän kylmänä. Että he haluaa nyt sen verran valottaa tätä, että kaikki pitäisi hyvää huolta lapsista. Katsos niin sen perään. Kertooks tää jotain sulle, tää kehto? No mä saan tunteen, että tässä lapset ei ole voinut hyvin. Ne on itkeneet ja ripuloineet ja sairasteleet. Ja sitten joku lapsi saattaa niin, ja tuntuisi, että olisi kätkyt kuolemakin ollut. Kätkyt kuolema tai jotain ollut. Mulla saa sellaisen tunteen, että jollain näillä kohdilla, en ihan, kato taas. Näillä kohdilla suunnilleen. Mä tiedän, olisiko tässä tapeltu siitä tai jotain, että tässä on niin kuin verta tullut enemmän ihmisestä. Tullut verta tähän, että semmoinen se voisi olla vähän tämmöinen riita, mikä koska se tuli silloin jo tullessa. Joo. Sulle tuli semmoinen niin verilammikko. Niin. Joo, että sitten on tullut reippaammin sitä verta, kyllä. Joo. Että olisiko jotain vainajaa pesty täällä saunassa jossain vaiheessa? Tai tuotu vainajia tänne sitten? Joo, siihen on kuolema kuollut tuohon eteeseen mies. Mä kuulen nyt semmoisen niin kuin rääkäsyn, että niin kuin tukahdettu rääkäsy, semmoinen. Että täällä on täällä ihan on asiat ollut hyvin, ei todellakaan. Tämä on todella hurja. On täällä joku lehmäkin ollut. Joo. Lehmän kanttura, sanoo tämä naishenkilö. No sellainen tunne, että jotkut eläimet tai niistä on ihan yllättäen voinut kuollakin. Tähän on eläimet jäätynyt jaloistaan omaan lantaansa kiinni ja kuolleet sinne. Siis kaikki on voinut huonosti tässä. Tämä alue ja tämä kaikki, niin tässä on niinku semmoinen ihan todella ikävä energia. No tämä herra, joka täällä on ollut niin elänyt, niin hän elää edelleen ihan niin kuin olisi elossa. Eli hän käyskentelee pihalla tuolla talon sisällä, liikkuu. Hän liikkuu täällä rakennuksissa, ihan niin kuin me nyt liikutaan täällä. Sitä ennen siellä joku teki halkoja, sen koko loke kävi. Ja... Hän päätti jäädä niin kuin jotenkin pitemmäksi aikaa. Mä en osaa tätä sen tarkemmin sulle selittää, mutta hän päätti jäädä. Joo. Mutta vihallakin voi olla niin pitkät seuraukset, vihalla ja katkeruudella ja kaikella, että kun elämä ei sujunut niin kuin sen olisi pitänyt sujua hänen kohdallaan. Hän on tämän pihapiirin vanki, voisi sanoa jollain tavalla. Tai on siis tämän pihapiirin vanki. Että jos näin lempeästi sanoisi, että voisi tuntua, että jotenkin joku olisi kironnut tämän paikan. Ja sen takia että se kirous pitäisi poistaa ja sen takia tämä pitäisi siunata tämä rakennus ja pihapiiri tai tämä koko alue. Maria ja muu kuvausryhmä poistuvat paikalta hieman puolen yön jälkeen. Saija-Reetta jää taloon kuvaajan kanssa. En jäisi mielellään tänne yöksi. Mulle tulee ihan semmoinen niin kuin fiilis sellaisesta mustapukuisesta naisesta. Heillä on jotain niin kuin valkoista pitsiä niin kuin siinä leningissä tai jossain.
hyvin kaunis, mutta vähän niin kuin surumielinen kuva. ei näytä niin kuin auki saa ilmaa, että joku nää vetää. Täällä on nyt tää nainen, joka lähti toisen miehen matkaan. Sukuja. Lempi Kautiainen on tuomittu menettäneeksi naimaosansa siihen omaisuuteen, jonka Johannes Lyytikäinen avioliittoon mennessään tai sen aikana on tuonut pesään. Eikö vaan sen takia, että sillä on hiiriä ja rottia ja lepakoita ja tosi paljon niin kuin nimenomaan lastenkenkiä. Miksi niitä ei ole heitetty pois? Miksi ne on tota... Hui, pistää auto. Miksi ne on epämiellyttävä paikka? En mä ois kauhean, jos joku kertois mulle, että tänne olisi vaikka, kun täällä on tätä hiekkaa ja rojua, että tänne olisi haudattu vaikka joku vauva. Täällä on hevonen. Ilmeisesti isä tekee jotain hevosella. Ja paljon metsää ympärillä. Tää on taas näitä paikkoja, mistä missä niinku pelottaa. Täällä on useampi. Tähän ei ole merkitty. 30. ja 30.10. 66. Ja Heikki. Ja tää on jäänne, koska yläkerrassa oli vanha piirustus. Lapsen piirustus, jonka oli piirtänyt Heikki. Seuraava aamu Railakan tilalla. On aika tehdä yhteenveto paikan tapahtumista. Tällä Railakan tilalla on siis tapahtunut paljon kaikenlaista. Eilen kun kuvausryhmä saapui paikalle, niin keittiön kaapin ovet rämähti auki ilman mitään syytä. Mutta sitten illalla, kun isäntäväki lähti pois ja me jätiin tänne kuvaajan kanssa yksin, talo hiljeni täysin. Marja, mistä tämä voi johtua? No eilen kun mä tulin tänne, olin täällä. Ja sitten mitä aistimuksia kaikkia täältä sain tältä alueelta ja tästä herrasta, niin mä pyysin, että hän lähtisi valoon. Ja siellä häntä odotetaan valossa. Ja mä voisin ajatella niin, että hän on sen viestin saanut ja sitten, että näin olisi tapahtunut. Oliko hän tämän talon niin vanha isäntä? Mä ymmärtäisin sillä lailla, että hän on täällä elänyt ollut pidemmän aikaa ja hyvin murheellinen ja surullinen ollut, koska täällä on jotakin semmoisia tapahtumia ollut, kun mä näin ne kaksi lastakin, jotka on hukkuneet tähän. Kysyin, että onko tässä joku vesi lähellä, että on hukkunut lapsia. Ja tuosta keittiön ikkunasta on katseltu ja murheellisena ja täällä on todella surullisia tapahtumia hyvin paljon täällä. Kyllä. Ja sitten tämä kehto, mikä tässä on, niin sillä on ihan oma tarinansa. Eli siinä on lapset voinut huonosti ja siihen on todennäköisesti joku lapsi kuollut myös. Ja mä ajattelin, että se voisi olla tämmöinen kätkyt kuolema. Onko teillä tietoa? Joo.
Että täällä on ihmisillä ollut valtavasti ongelmia sekä eläimillä, että kaikilla on ollut niin kuin ongelmia, että tuntuu, että ihan joku olisi jossain vaiheessa kironnut tämän paikan. Että joskus on niin, että kun paikka on muuten jotenkin hyvin rakkaaksi tulee, niin jäädään. Tai sitten, että on vaikeita asioita ja jäädään. Jäädään eräänlaiseen kuin välitilaan. Ja silloin heidät pitää saattaa sitten sinne kotiin henkimaailmaan. Tarmo uskaltautuu ensimmäistä kertaa talon vintille. Saija-Reetta näyttää hänelle sieltä löydetyn piirroksen. Kolme ihmishahmoa ja Heikki. Siellä on toisella puolella sitten toinen Heikin piirustus, missä on isä töissä. Pistäkää ihmeessä talteen. Suvun historiaan liittyy Tarmon isoäidin lähtö vanhan isännän luota rengin matkaan. Miehet selvittelivät välejään talon pihalla Marjan osoittamassa paikassa. Talon vintiltä löytynyt piirros on asetettu kehyksiin ja ripustettu seinälle. Piirin vierailun jälkeen paikallaan käynyt pappi, joka siunasi talon. Paikan ilmapiiri on muuttunut paremmaksi, mutta erikoiset ilmiöt eivät ole kokonaan loppuneet. Talo on rauhoittunut, mutta sen ikkunassa on nähty mieshahmo ja saunastaan kuulunut ääniä, joiden alkuperä ei ole selvinnyt.